Terveys, toverit. Tuosta rasismista mullakin timpos ajatuksia. Minun mielestäni, tai monen muunkin mielestä varmaan, rasismi on aina silloin, kun ihmiset ei voi tasa-arvoisena kohdata toisiaan. Siinä piilee rasismin vaara aina silloin. Me voidaan ilmaista silloin tasavertaisena asioista. Me olemme tavallaan suljemme toisen pois ajatuksistaan. Ja rasismia ilmenee myöskin siinä, että lehdistö ei ota huomioon kaikkia kansalaisten mielipiteitä tai näkemyksiä asioista. Jos on jotenkin poliittisesti suuntautunut esimerkiksi, sanotaan voimakkaasti, vaikka on rasismia vastaan, niin ei siinä vaan noin vaan pääse Helsingin Sanoman sivulle kertomaan, että minä olen sitä mieltä ja monet muutkin on sitä mieltä. Sulkeutuu silloin maailma kaikkialla. Ei Yleisradiota ota voimakkaita rasismin vastaisia puheita, ei se ota. Sillä ei ole aikaa. Se puhuu mielellään Amerikasta tulevaa palturia, joka keskittyy vain pääoman hyvinvointiin ja kilpailukykyyn. Ammattiyhdysliike on viety siihen mukaan. Nämä herrat puhuu vain kilpailukyvystä. Mikä helvetin kilpailukyky heillä on? Sitä mä ihmettelen. Mitä vastaan ne kilpailee? Tämä on kapitalistin sanoma. Ja kun kapitalistin sanoma on näin vahva kaikkialla, niin ei meidän tarvitse ihmetellä sitä, että työväenliike on heikolla. Meidät on aivopesty kapitalistiksi, perseaukisesti kapitalistiksi. Meitä voidaan kasvattaa rasistiksi ja mihinkä tahansa inhoon. Sellainen, joka ei palvele ihmiskuntaa millään tavalla, siis oikeudenmukaisesti. Nämä asiat on kauhean yksinkertaisia, mutta mennäpäs kertomaan kavereille sitä, niin ne sylkee heti melkein vasten kasvoja, että mikä helvetin kommunisti sinä olet tai mistä sinä olet, menetkö Kiinaan tai Venäjälle tai mihin tahansa menet muualle puhumaan tästä paskaa. Paskan puhun, mitä mä puhun tässä justiin tässä oikeudenmukaisuudesta, niin tästä jos mistä pitäisi puhua aina keskustella. Ja nostaa kysymys, että niin sallitaanko me tällaista? Silloin tässä persut joutuu hyvin nopeasti häpeään kaikkinen ulkomaalaisvastaisuuksineen. Persut ei tiedä sitä, vai ei varmaan tiedä, eikä tiedosta sitä, että 200 miljoonaa ihmistä etsii työtä maailmalla. On valmis kiirtymään mihin vaan. Pakolaisten määrä on, jotka on häädetty pois asunnoistaan, yli 50 miljoonaa. Ja sen määrä kasvaa koko aika. Täällä liikkuu hirvittäviä määriä ihmisiä ilman mitään turvaa. Ne on viranomaisten paloteltavana. Ne on valmiina ihmismyyntimarkkinoilla, ne on orjan asemassa. Ne voi myydä tällä vitosella pillua. Tai sitten mennä työpaikalla, josta ei ole mitään tietoa, että saako he palkkaa. Ovat kuukausien kaavalla töissä ja sitten saavat potkut perseelle, alla mennä siitä Afrikaan takaisin. No.